Tervetuloa kaikki paikalla olijat ja videota katsovat ihmiset korttifriikit.fi group breakiin numero 3 ja ensimmäiseen nyt sitten täällä suljetulla puolella. Eli itsekin toivoin ja moni muukin toivoo, että saadaan suljettu ryhmä ja hienosti korttifriikkien henkilöt pistetään ryhmän pystyyn. Niin on mukava mennä tätä breakkejäkin sitten täällä pitää. Kaikille vähän turvallisemmat olosuhteet, kun on suljettu ryhmä. Ja mä sitten, kun mä lataan tämän YouTubeen tämän videon, niin mä sitten sen laitan sitten sinne yleisellekin puolelle, niin sielläkin sitten kaikki näkee sen videon. Mä nyt tässä, kun mä käyn tuon tiimilistankin läpi, niin mä sanon vaan teidän etunimet. Ellei nyt ole sitten sama etunimi, niin saatan sukunimestäkin ensimmäisen kirjaimen mainita, mutta just sen takia, että pysytään sitten nimettöminen, mutta sitten, että pystyvät sitten tuolla julkisellakin puolella ihmiset katsoo videon ja kiinnostuneet sitten sielläkin sen naatiskelemaan mahdollisesti. Mut jees, eli tosiaan kuuden boksin mikseri on tänään meillä tässä. Ja joukkueen valintana mennään 31 joukkuetta ja erittäin isot kiitokset kaikille. Hienosti breikki täytyi tosi nopeasti. Isot kiitokset jokaiselle, joka joukkueita otti. Oli tosi kiva nähdä, että breikki täytyi nopeasti. Isot kiitokset siitä kaikille. Ja 6 boksia, eli meillä on 18-19, eli tämän kauden MVP Blasteri. Sitten meillä on tämän kauden Artifacts, eli tuttuja hyviä bokseja. Sitten meillä on viime kaudelta 17-18 OPC Platinum boksi, missä on sitten siellä on Hardside nimmareita ja yksi ainakin sitten löytyy myös tästä meidän boksista. Sitten on itselle ainakin erittäin mieluisa boksi. En ole vielä itse päässyt yhtään tämmöistä breikeissä avaleen, mutta nyt sain näitäkin sitten hankittua. Eli 16-17, aina mielenkiintoinen tietysti boksi siltä kaudelta, niin Flair Showcase. Eli siellähän on sitten Patrick Lainetta, Sebastian Aho, Jesse Puljujärve, sitten on Toronton Company ja YMS, eli upeita tulokaskortteja siellä tarjolla. Ja kans sieltä löytyy sitten yksi nimmari vähintään. Sitten meillä on 14-15 kauden Blasteri, kans tämmönen pikkunen alkupala. Ja sitten löytyy vielä 13-14 kaudelta Ultimate. Eli se on sitten semmonen kans oikein high-end tuote. Eli siinä on yksi pussi ja siellä on sitten 3-4 korttia muistaakseni. Sieltäkin on lupa odottaa ihan herkullista osumaa ja hyviä tulokaskortteja tossakin löytyy. Ja tietysti tulokaskorteista puhutaan, mutta totta kai sitten kaikista tähtipelaajista ja legendoistakin näissä on kortteja. Se on varmaan se kuva nyt sen takia Blur, kun toi, mulla on tosiaan tää fokus on tässä niin kun kortissa valmiina. Mä en viitti säätää sen automaattizoomin kanssa, niin miltä se näyttää? Näyttääkö kortti kuitenkin ihan sarpilta, että onko se tosiaan toi, kun toi zoomi on tossa korttikohdassa, niin toivottavasti johtuu siitä, että teillä näyttää vähän blurilta ne kuvat siellä. Toivottavasti toi näytti hyvältä, kun mä ton kortin tossa vilautin. No niin, hienoa Patrick. Hyvä juttu. Jees, mutta ei mitään, käydään joukkueellista läpi ja sitten ruvetaan naatiskelemaan keskiviikkoiltaista breikkiä. Eli Anaheim, Leevi. Arizona, Harri ja peruskortit. Boston, Sami. Buffalo, Aki. Calgary, Leevi. Carolina, Jesse. Chicago, Sami. Colorado, Aki. Columbus, Tomi. Dallas, Leevi. Detroit, Jani L. Edmonton, Jussi. Florida, Jani N. Los Angeles, Heikki. Minnesota, Noora. Montreal, Hannu. Nashville, Petteri, New Jersey Devils, Vallu peruskorttien kanssa, New York Islanders, Petteri, New York Rangers, Janne ja peruskorttien kanssa, Ottawa, Leevi, Philadelphia, Mikko peruskorttien kanssa, Pittsburgh, Jarno peruskorttien kanssa, San Jose, Esa, St. Louis, Patrick, Tampa Bay, Esa, Toronto, Sami, Vancouver, Mika, Vegas Golden Knights, Jani N, Washington, Ilkka ja Winnipeg Samille.
Eli siinä joukkueen lista ja joukkueiden omistajat. Eikä siinä. Ruvetaanko availemaan ja jännittelemään ja katsoa, mitä bokseista tulee. Vielä mainitsen tosiaan nämä one touchit. Eli jos joku haluaa kortteja one toucheihin, niin näissä on, mä oon nyt laittanut kiinteä hinnan 4 € per one touch vahvuudesta riippumatta. Ja siihen kuuluu sitten pakkaus ja sitten toimituskulut tietysti myös. Eli mä teippaan sen hyvin sitten kiinni ja laitan sen team backiin. Jos haluatte tosiaan one toucheja, niin löytyy sitten täältäkin suoraan, niin voi laittaa kortit täällä suoraan, jos niin haluaa. Eikä siinä. Tosiaan näitä upeita mystery packeja löytyy 6 kappaletta, niin taas yksi avataan tässä lähetyksen lopussa sitten ilmaiskortteja jakelen teille sitten vielä. Jees, no niin, taas tuli höpistyä sen 10 minuuttia. Mä kun tykkään kovasti puhua, niin tuli taas löpistyä, mutta nyt päästään sitten itse asiaan. Eli käs, aloitetaan vaikka tällä 18-19 kauden MVP Blasterilla. Pikku alkupala Blasterit tähän sitten. Panokset kovenee pikkuhiljaa, mitä pitemmälle breikki etenee. Yes. Kiitoksia kaikille osallistujille ja katsojille ja ei muuta kuin kaikille paljon onnea breikkiin. Tästä se alkaa sitten. Let's rip! Ja sieltä ensimmäinen osuma, tulokaskortti Matthew Highmore Chicagolle. Sitten meillä on Silver Script, Blake Wheeler ja Winnipegille. Sitten meillä on palapelin palanen Jonathan Huberdeau Floridalle. Siitä sitten voi päätellä, mihin palapeliin tämä kuuluu. Ken mitä palapelejä haluaa kasailla. Sitten meillä on, olikohan tämä nyt High Series, eli shortprintti Henrik Lundqvist Rangersille. Eli kaikki vähänkin erikoiskorttiin viittaavat ja numeroidut peruskortit kuuluu tuohon hintaan ja sitten nämä ihan nämä peruskortit sitten on sen 4 € per joukkue sitten lisähintaa. Eli tosiaan se on laskettu vähän sen lajittelutyön mukaan ja sitten sen mukaan, että pikkasen postihinnat nousee. Niin siinä on semmoinen pieni kiinteä lisähinta sitten peruskorteissa. No niin, sitten meillä on Player Credentials. Level 1 Access. Brad Marchand Bostonille. Vähän harvinaisempaa jo. Sitten Silver Script Rookie tulokas Zach Aston Reese Pittsburghille. Sitten meillä on 20th Anniversary Silver Script Thomas Tatar Vegasille. Ja tulokaskortti Ryan Lomberg Calgarylle. Moi Sami! Ei tässä vielä
Muutama, just vasta aloitettiin pusseina, vaan se aloitettiin tällä MVP-plasterilla, niin ei vielä mitään älyttömiä. Mutta sulla nyt on tuo Bostonin, tuo Marshandin, toi Player Credentials, että se on nyt varmaan parasta, mitä tässä on tullutkin. Se oli peruskorttipussi. Sitten checklist, no se menee kans peruskortteihin. Tossa on sitten Puzzle Back taas. Braden Shen, St. Louis Blues. No tosta ei kyllä sitten ota kukaan selvää, että mihin palapeliin toi kuuluu. Ellei sitten joltain just puhuttu toi. Ei oo Sami mennyt montaa pussia ohitte, mutta on Marsantin sulle halusin mainita, että se sulle osui tossa ekoista pusseista. Ja peruskorttia. Blastereihin tietysti kuuluu aina nää peruskorttipussukakki. Vähän reilummi. Sitten taas High Series. Vladimir Tarasenko Bluesille. Ja Silver Script, Tom Wilson Washingtonille. Peruskorttia. Anniversary Silver Script Aaron Ekblad Floridalle. Ja sitten tulokaskortti Edmontonille Ethan Bear. Perjantaisin toi välillä tullut lausuttua vähän väärinkin, jostain syystä. Beer. Nyt ei huvita, kun on vasta keskiviikko. Jahas, toinen Player Credentials. No niin, sieltähän saatiin Suomi-väriä, hienoa. Floridalle ja Janille tuli Henrik Boriströmin Entry Level Access Player Credentials. Suomalaisethan meille maistuu aina erittäin hyvälle. Ja MVP:hän ajatellen ihan mukava osuma tuommoinen Player Credentials Blasterista. Ja Puzzle Back Oscar Glefbom Edmontonille. No se on helppo. Johnny Hockey, Johnny Goodrow. Sitten Silver Script, Dion Phaneuf, Los Angeles Kingsille. Ja jos täällä on uusia ihmisiä paikalla, joilla on esimerkiksi jotain kysyttävää, niin multa saa aina kysyä mielelläni jeessa, ja täällä on moni muukin tietää paljon asioista, ja sitten muhun saa aina myöskin sitten ottaa yksityisviestillä yhteyttä, niin mielellään sitten jeesailen, jos on jotain kysymyksiä tai palautetta antaa, niin mielelläni otan vastaan. Sitten tulokas Anthony Cirelli Tampalle. Kuitenkin ei vielä hirveän montaa näitä breikkejä olla Suomen puolella järkätty täällä Facebookissa, niin saattaa olla monikin semmoinen, joka on kiinnostunut, mutta no niin! Sieltähän tärähti kiva numeroitus sitten vikasta pussista. Elikkä Gold Script. 150 numeroitu. 56/150. Nick Foligno Columbus Blue Jacketsillä. Ja Tomille.
numeroidukin kortti sieltä saatiin. Joo, semmonen pikku alkupala oli tuo MVP. Hinta on nähden ihan mukava tämmönen lämmittelyblasteri. Sitten katsotaan mitä tää tarjoaa, tää 14-15 kauden Black Diamond Blasteri. Täällä ei ole sitten kuin 6 pussia. Tääkin on ensimmäinen mitä availlaan. Otin ihan kokeilun, kun oli aina tietysti yritä hankkia semmosia bokseja, missä olisi niinku hinnat kohillaan. Niin katsotaan mitä tää tarjoilee. Sieltä löytyy Rookie Gems, Ryan Spruill Detroitille. Ihan nättejä peruskorttejakin. Hobbyboxeja on tullut tätä kyllä avattua, mutta ei blastereita. Nää tosiaan hinnaltaan on pahoja, niin näistä saa kuitenkin vähän lisää avattavaa. Katsotaan sitten mitä sieltä tulee. Sieltä tuli peruslappuja. Sitten meillä on 2 timantin Henrik Sedin Vancouverille. Rakkaan länsinaapurin Sedin. Seuraavaksi Rookie James 4 timantin Curtis Lazar Ottavalle. Timantin legenda Adam Oates ja Bostonille. Eli 1 timantin kortit on peruskortteja ja kaikki sitten siitä ylöspäin niin on sitten luetaan erikoiskortteiksi. Viimeinen pussi ja lopetamme peruskortteihin. No sieltä ei mitään ihan älyttömiä ollut kyllä tarjolla. Mutta nyt on sitten alkupalat naatiskeltu, niin sitten päästään siirtymään näihin hobbyboksien puolelle. Ja aloitetaan sitten sieltä niin 17-18 kauden OPG Platinum pussilla. Kyllä Jussi, just näin. Vähän makuhermoja kutkuteltu ja nyt aletaan sitten availemaan. Harrastajalaatikoita. Nää on mukava suomentaa nää. Hienosti kääntyy suomeksi nää termit. Jes, siitä se lähtee. Onnea kaikille. Tosiaan yksi nimmari voidaan ainakin täältä odottaa, että tulee. Ja näähän on siitä hyviä nää platinumit, että täällä on aina nää hardside nimmareita, että suoraan korttiin. Pompastut nimmarit. Ensimmäisenä meillä on insertti Destined for Glory Buffalolle Jack Eichel. Ja sitten Marquee Rookie tulokaskortti Philip Schlavik Ottavalle. Sitten meillä on retro sininen numeroitu 149 Blue Rainbow numeroitu Jordan Stahl Carolinalle numeroitu osuma sieltä. Sitten Marquee Rookie Tyson Jost Coloradolle. Sitten meillä on ensimmäinen Rainbow kortti Jonathan Huberdeau Floridalle. Ja Marquee Rookie Josh Hosang Islandersille.
Sieltä tulee vähän potkia. Sitten meillä on Super Mario Lemieux Royal Cubes. 99 numeroitu Royal Blue Cubes Pittsburghille. Aika mukava osuma. Mario Lemieux 99 numeroitu Royal Blue Cubes Pittsburghille ja Jarnolle sieltä. Mukava osuma Penguinsille. Marki Rookie Alex Fomentoon Ottavalle. Ja sitten Rainbow Braden Point Tampalle. Marki Rookie Carter Rowney Pittsburghille. Sitten meillä on Marki Rookie Violet Pixels Parallel Robert Hegg Philadelphialle. Näin on numeroitu, mutta aikas nätti kortti. Ja Jack Roslovic Jetsillä. Retro Drew Doughty Kingsille. Rainbow Phil Kessel Pittsburghille ja Marki Rookie Alex DeBrincat Chicagolle. No niin, sieltä pamahti sitten nimmarikortti Rookie Auto. Ja mitäs me Patrick just puhuttiin? Viimeisen joukkueen magiaa, Ivan Barbashev, Rookie Auto St. Louis Bluesille ja Patrickille. No niin, nyt saatiin vähän sitä parempaa seppälää sitten. Sieltä tuli hieno tulokasnimmari, Ivan Barbashev, St. Louis Blues. Suoraan korttiin kirjoitettu nimmari. Onnea Patrick! Saatiinhan me sieltä sullekin. Boom! Ja Pierre-Luc Dubois, Marki Rookie, Tomille. Tomin PC-kortti, mutta toisella varmaan jo löytyy aika moneenkin kertaan. Marki Rookie, Retro, Boston Bruins, Jake DeBrusque. Ja sitten meillä on jälleen numeroitu Parallel Jonathan Drouin Montrealille. Orange Checkers 25 numeroitu. Aika mukava. Aika mukava low numbered. Orange Checkers Jonathan Drouin Montrealille. Ja Hannulle 25 numeroitu. Ihan kiva. Yes Patrick, just näin. Saatiin sen putki poikki. Kaikki putket päättyy aikanaan. Näitä on mukavampi tietysti aina katkaista näitä kylmiä putkia. Onnea hienosta nimmarista. Sitten Retro Rainbow Artemi Panarin Kolumbukselle. Ja Marki Rookie Nolan Patrick Philadelphialle. Ja Retro Martin Jones Sharksille. Sitten meillä on In Action insertti Jamie Benn Dallasille. Ja tulokaskortti Samuel Blaze. Bluesille.
Platinum Records. The Great One. Ihan tosi eniten syöttöä tällä herralla, en olisikin uskonut. Wayne Gretzky, New York Rangersille. Ensimmäinen Väinö. Marky Rookie, Martin Nekas, Carolinalle. Vai Väinöllä on eniten syöttöjä? Oho. Retro Victor Arvidsson Nashvillelle. Väinöstähän tuli pari päivää sitten dokumenttikin Supilta, muistan katsoneen. Sitten taas numeroitu Evgeni Malkin Penguinsille Royal Blue Cubes. 99 numeroitu. 99 numeroitu Malkin. Ja Evgeni Svechnikov Detroitille. Sitten Violet Pixels Scott Darling Carolinalle. Ja Marky Rookie Alex Kerfoot Coloradolla. Darlingin näin tuolla AHL:ssä, onko tarjottu tipauttaa sinne, kun ei oikein ole kiekko tarttunut. Ja sitten Rainbow Brent Burns San Joselle. Finish Flash. The one and only. Retro Marky Rookie Kyler Yamamoto Edmontonille. Marky Rookie Jesper Bratt Devilsille. Sitkeitä pusseja. Viimeistä viedään. Viimeinen OPC Platinum. Pussi. Marky Rookie Rainbow. Owen Tippett. Floridalle. Ja sitten vielä Marky Rookie Travis Sanheim. Philadelphialle. Noin ikkäästi. Sitten seuraavaksi itse kovasti kutkuttava 16-17 kauden Flair Showcase. Kuka siinä komeasti kannessa komeilee? Meidän oma Patrick Laineemmehan se siinä. Hieno juttu. No niin, onnea kaikille. 16-17 kauden Flair Showcase sitten lähtee. Katsotaan mitä löydetään. Ensimmäinen on Metal Universe Connor Brown Torontolle. Sitten meillä on, mikäs tää nyt oli, joku EX Future Credentials tai joku tämmönen vastaava insertti, hieno, tuossa on vähän tämmöstä läpinäkyvää tuo keskiosa. Matthew the Mouthpiece Kachak Kälkärille. Hieno kortti tämä. Sitten meillä on, sieltähän tärähti, Flair Showcase Rookie, Patrick Laine.
Jääräinen, tulokaskortti Samille. Flair Showcase Rookies, Patrick Laine. Sieltä se tärähti, ensimmäinen patu. Sitten perussarjan Parallel Red Glow ja Suomi-väriä jälleen kerran. Teuvo Teräväinen Karolainalle ja Jesselle. Saa tulla suomalaisia, ei haittaa yhtään. Boom. Kyllä Sami. Kiva, että tykkäät Pate-osumasta. Ja Metal Universe, Shea Weber Montrealille. Ja Scoring Kings, Max Pacioretty Montrealille. Salakavalia nuo platinumikortit, kun ne on vähän tämmösiä käyriä, niin ei ota sen päälle hirveästi kasalla, ettei käy vahinkoa. Sitten Flair Showcase rookie Pavel Buchnevich New York Rangersille. Vladimir Tarasenko Bluesille. Metal Universe Jimmy VC Rangersille. Red Glow, Evgeni Malkin, Penguinsille. Flair Showcase, Bobby Orr, Boston Bruinsille. Mr. Bobby Orr. Ja sieltä Hot Gloves, Pekka Rinne, meidän ikioma vesina voittajamme viime kaudelta, Nashville Predatorsille ja Petterille. Hieno die-cut insertti. Ja sieltähän tuli sitten meidän Pekka, joka on hieno juttu. Flair Showcase rookie Jacob Chitron Arizonalle. Sitten meillä on Flair Ultra Rookies, ja sieltä tärähti sitten seuraava kova herra tästä kaudesta, tämän kauden tulokaskorteista. 599 numeroitu Austin Matthews, tulokaskortti, Flair Ultra Rookies. 599 numeroitu Torontolle ja Samille.
Nyt on tullut Laineesta ja Matthewsista ja hienosti molemmista tommoset pikkuosumat. Matthews oli jo numeroitukin. Ihan mukava ottaa näitä. No sitten, mitäs meillä sitten on? Sitten meillä on Fleer Ultra Rookies numeroitu versio. 99 numeroitu Kyle Connor Winnipeg Jetsille. Nyt en muista, mikä tämän nimi nyt oli, mutta joku Red Sparkling Diamonds hässäkkä. Fleer Ultra Rookies 99 numeroitu Kyle Connor. Sieltäkin mukava tulokaskortti numeroitu Jetsille ja Samille. Vielä se nimmari uupuu. Ja taitaa numeroituakin vielä vähän uupua. En ole ihan varma, monta niitä luvattiin tässä. Sieltä taitaa tulla sitten seuraavaksi tämä. Nyt tuli sitten se nimmari Hot Prospects Autos 499 numeroitu. Tyler Mott Chicago Blackhawksille ja Samille. Samillehän nyt tärähtelee jatkuvalla syötöllä tästä. Sieltä tuli Samille nimmari, tulokasnimmari Tyler Mott 499 numeroitu. Hot Prospects Auto. Kohta on tekstikenttä ihan täynnä Samin boom-kommentteja. No niin, sitten 92-93 vuoden, onks tää nyt buyback vai millä nimellä tää kulkee? Fleer Ultra 12-25 numeroitu. Nää on aikas harvinaisia osumia. Paul Ranheim Calgary Flamesille. Retromeininkiä. Ja paljon kun on ysärikeräjiä, niin aika sopivasti meille sitten tärähti täältä 92-93 vuoden Fleer Ultra, 25 numeroitu, buyback, ja Leeville. No niin, ysäriä, hienoa. Tiedän, että suomalaisten joukossa on tosi paljon ysärikeräjiä. Aika hauska sattuma, että sieltä tuli sitten 25 numeroituna, 92-93 vuoden Fleer Ultra. Sitten viimeinen pussi tästä Fleer Showcaseista, 16-17 kauden. Metal Universe Detroit Red Wingsille Dylan Larkin. Semmonen boksi. Nää on kyllä aika jänskiä nää 16-17 kauden boksit avata. Ihan mukavia kortteja sieltä tuli. Ja paljon ollaan saatu suomalaisia. No niin, sitten olisi kaksi boksia vielä. Pitäisikö nyt sitten... Avataan nyt ensin tää kuitenkin tää 13-14 kauden, repästään sillä Akille täältä nyt se McKinnoni, toivon mukaan. Tää on tää ovela boksi, eli 13-14 kauden Ultimate Collection. Kaksi viimeistä boksia, aika herkullisia. No niin, nythän tää avauskin onnistuu, näitä joku se jo avannut. Sieltä yksi pussukainen. Tässä mulla tuo kamera on näköjään vähän korkealla tänään, mutta ei anna tässä häiritä. Taas nähdä mitä herkkua me täältä saadaan. Näistä on tullut aika mukavia osumia. Onnea kaikille! Toiseksi viimeinen boksi, Ultimate Collection. Ensimmäisenä meillä on numeroitu perussarjan kortti, 499 numeroitu David Backes St. Louis Bluesille. Eli kaikki numeroidut peruskortit on ehdottomasti osumia. Osumiksi luettavia. Sitten meillä on maalivahti Ultimate Rookies, 499 numeroitu peruskortti Ultimate tulokaskortti Erik Hartzell Pittsburgh Penguinsille.
Maalivahtitulokas, missäköhän tää herra nykyään pelaa, ei mitään hajua. Sitten vähän paksumpaa, mitäs meillä täällä on. Meillähän on täällä Redemption, mutta NHL Ultimate Collection Rookie Auto Patch Number 25 numeroitu Rookie Auto Patch Justin Fontaine. Mutta tää on ikävä kyllä nyt sitten mennyt jo umpeen. Mutta tää kannattaa kyllä ehdottomasti kokeilla vielä redeemata. Sitä ei koskaan tiedä. Tää on kuitenkin aikas herkullinen kortti. 25 numeroitu Rookie Auto Patch. Viittisikö joku kattoo nopeasti, että oliks tää Justin Fontaine, niin millä joukkueelle tää on merkattu? Muistaakseni tää on Minnesota, mutta jos joku viittis se jostain checklistasta kaivaa, vaikka Cardboard Connectionista tai olis jees. Toivottavasti tämän saa redeemattua. Se ei ole nyt ihan satavarmaa, että se nyt ei onnistu. Okei Arto, kiitos. Näin mäkin vähän uskoin. Kiitos Arto siitä tiedosta. Elikkä Minnesota ja Noora. Kannattaa Noora kokeilla tuo ridiimata kuitenkin. Kun kyseessä on kuitenkin aika mukava osuma, niin toivottavasti sieltä jotain saisit sitten. Jotain saisit sitten sieltä upper deckiltä sillä kortilla. Ne ei aina ihan me käsikädessä noi expiration dateit. Mutta se joka tapauksessa Noora tulee sulle se kortti. Ja viimeinen kortti 13-14 Ultimateista on mukava double jersey, tupla paitakortti, Morgan Riley Ultimate Rookie Jerseys. Kaksi paidan palaa Torontolle. Ehdottomasti yksi tämän kauden parempia tulokaskortteja. Hieno tupla paita, Morgan Riley Ultimate Rookie ja Torontolle. Ja Samille. Sorjaakin ei saatu nyt sitä McKinnonia täältä. Nyt vaan toivotaan, että Noora saa ton ridiimattua ton huippuosuman tosta boksista. Sitten 18-19 kauden Artifacts. Sillä lopetetaan. Eli tätä on onneksi vielä saatavilla täällä, mistä mä boksejani hankin tälle kaudelle. Tälle kaudelle vähän painostinkin, että hommakkaa nyt sitä tavaraa sillä, että sitä nyt riittää sit, koska tää on hyvä julkaisu tää Artifacts ja hintalaatusuhde on kyllä tässä niinku erittäin hyvä. Niin tätä onneksi on vielä saatavilla. Saas nähdä, mitä täältä saadaan. Viimeinen boksi. Sitten avataan vielä toi ilmaiskorttipaketti. Ja sitten video lähtee saman tien lataukseen YouTubeen. Pistän sitten linkin tämän breakin siihen postaukseen kommentteihin. Ja sitten mä laitan sen vielä sinne friikkien avoimellekin puolelle. Pääsee sielläkin ihmiset sitten mahdollisesti kattoon. Ja kuvat tulee sitten viimeistään huomenna. Melko varmasti huomenna pistän teille sitten kuvat. Toivotaan ainakin, että tulee joku hyvitys tästä. Onneksi mä sen verran tajuan, että mä en mitään lupailee. Välillä ne lupaukset voi pitääkin, mutta riski on suuri. Yes. Elikkä tästä lähtee viimeinen boksi. Ja aloitetaan Nimmarilla Artifacts Auto Facts. Philadelphia Flyersille Jordan Wheel. Wheel. Mikolla sieltä Philadelphian nimmari. Ja tosiaan sitten katsotaan, missä vaiheessa sitten järketään täällä taas sitten friikeissä seuraava breikki, mutta mullahan on sitten koko ajan breikit pyörii siellä tuolla mun omalla kansainvälisellä breikkisivustolla. Sinne on kans kaikki tervetuloa mukaan. Systeemi on ihan sama, mutta Lontoossa mennään.
Eli The Warehouse Family Breaks on Facebook-sivu, jolle voi liittyä, niin siellä on koko aika breikkejä käynnissä, niin jos breikkihammasta kolottaa, niin ja tälläkin hetkellä siellä on 18-19 kauden Black Diamond on loppusuoralla täytössä, niin tervetuloa sinnekin vaan mukaan kaikki, jotka on halukkaita. Sitten löytyy tuplapaita, 165 numeroitu, tuplapaita Brad Marchand Bostonille. Sitten Legends 599 numeroitu Detroitille Steve Eiserman. Eikö meillä kaikilla ole 200 hammasta? Mut joo, ymmärsin. Sitten, no niin, kyllä vain. Upea osuma meidän Suomi-porukalle. Ja kelläs oli? Levi, onneksi olkoon upea Purple Parallel 20 numeroitu. Teemu Selänne, Anaheim Ducks. Sieltä nassaatti erittäin upea Teemu Selänteen vähän numeroitu, 20 numeroitu erikoiskortti Purple. Hienoa, onnea Leevi. Se oli mukava vetää. Ai että. Jos joku piti valita, niin kyllä se Teemu oli ja se sieltä tuli. Hienoa. Kyllä se on ihan eri fiilis vetää suomalaisia nyt, kun me Suomi-porukalla täällä availlaan. Hieno osuma Leeville Daxilta. Ja sitten jatketaan. Hyvä osuma myöskin. Pittsburgh Penguinsille Sidney Crosby Aqua 45 numeroitu. Hieno osuma myös Penguinsille Crosbysta 45 numeroitu. Penguinsilla on ollut ihan jeppisbreikki Jarnulle keikabreikki, niin ihan mukavasti tullut Penguinsin kortteja. Siinä on aika hyvä Crosby. Onnea Jarnolle. Sitten meillä löytyy vielä samasta pussista Arizona Coyotesille Rookie Redemption. Nyt en itse muista, kuka oli sitten Arizonan rookie, jos tämä oli julkaistu. Mutta siitä Arizonalle Redemptioni. Sitten meillä on Artifacts Aurum insertti Ryan Donato Bostonille. Eli tämähän oli siinä Redemption-ohjelmassa, että oliko se nyt kun kaikki 50 vai 48 näitä kerää ja lähettää koodit Upper Deckille, niin sitten saa ne 4,950 kortit sitten tulee myös sieltä. Niin joo, niitä joukkue Redemptioneita ei ole vielä julkaistu, okei. No mut Arizonalle kuitenkin lähti siitä. Sitten Artifacts A Rookie. Pierren poika Dominic Turgeon 999 numeroitu Detroitille. Viimeistä viedään. Okei, hyvä, hienoa, kun kaivotte tietoa. Kiitos vaan. Saadaan heti tietoa. Sitten viimeinen pussi, ja meillä on länsinaapuri, rakas länsinaapuri, legenda.
tähtipelaajana vielä tässä, mutta nyt siirtyi legendojen joukkoon selkävammojensa takia. 69 numeroitu Henrik Zetterberg. Siitä. Sitten avataan vielä tuo mysteripäkki. Katsotaan, mitä kortteja sieltä löytyy. Ja tosiaan jossain vaiheessa sitten tässä lähiaikoina sitten kyllä ehdottomasti jatketaan breikkaamista myös täällä korttifriikkien puolella. Tääkin täytyy sen verran kivasti tää breikki ehdottomasti. Päkki numero 6. Joo, siellä Cardboard Connectionissa ei ollut, mäkin katoin sieltä, niin siellä ei ollut ihan niin täydellistä tietoa vielä kuin mitä muualta sitten löytyi just sieltä Beckettistä. Ja Cardboard Connectionissa ei ole tällä hetkellä ihan ajantasalla se Redemption-lista. Ei oo, voi luvata Arto, että ei oo. Jos löytyy, niin se on sit kyllä jo käänteinen lottovoitto. En muista, oliko näissä Redemptioneita ollenkaan, se on aika umpeen menneet. No, eli tästä lähtee sit ilmaiskortit Young Guns Vince Dunn Bluesille. Sitten on ihan käsittämättömän kova osuma. 16-17 kauden SP Authentic Update Brandon Pirri New York Rangersille. UD Canvas Nick Leddy Islandersille. Centennial Standouts Jean Beliveau Canadiensille. Ja Shining Stars Cam Talbot Edmontonille. Panini Prism Rookie tulokaskortti Philip Forsberg Nashvillelle. Ja viimeinen kortti tälle illalle on UD Game Jersey paitakortti Kyle Palmieri New Jersey Devilsille. Siitä. Se oli sitten tämän illan osalta siitä. Kiitos erittäin paljon kaikille osallistujille ja videokatselleille. Video lähtee YouTubeen tänään, kuvat tulee huomenna. Ja uutta breikkiä sitten jossain vaiheessa pistetään tulemaan. Ja sieltä mun omalta Facebook-sivulta sinne voi sitten liittyä. Siellä on koko aika pyörii breikit The Warehouse Family Breaksissä. Yes! Kiitoksia tästä korttifriikit.fi Group Breakista kaikille ja oikein mukavaa ja rauhallista joulun odotusta ja loppuviikkoa kaikille. Kiitoksia ja moikka!